هاني هاي قربة تنزل مرة توصل بس نيت mennään sitten kun meteorioti on niinku lyönyt. No niin, tervetuloa mun kotisalilleni. Vitsi, pari pystyä sulla täällä. No joo, niitä on kerätty. Katsotaanko sun sali? Mä nimittäin haluan nähdä, että missä sä luot voimasi. Tää on mun salini. Tässä tää kaikki. Vuonna 2000, itse asiassa nyt on lokakuu 2015, niin tää sali täyttää just tänä kuuna 10 vuotta. 10-vuotisjuhlat on nyt. Joo, teidän kanssa. Täällä oli vuoteen 2003 niin kuin sikala. Sikoja oli täällä ja nyt on ihmissikoja. Mielenkiinnolla näkee, miten penkkipunnertaja lämmittelee. Mitä siinä kuuluu? Mistä lähdetään liikkeelle? Voi vaikuttaa vähän ihmeeltä, mutta mä aloitan aina reenit, niin kuin penkkireenit istumassa kyykys. No niin, siis me mennään kyykkyyn. Me mennään kaikki nyt tänne tulla sun kanssa. Joo. Penkkipunnerus oikein kilpailuasento on niin kuin, että pitää olla nilkat ja lonkka ja selkä niin kuin hyvin niin kuin joustavana ja niin kuin auki. Että periaatteessa kädet mä lämmittelen vasta penkillä, mutta mä aloitan niin kuin yleensä niin kuin tämmöisellä ihmiskyykkynä vaan. Noniin. Ja sitten saatte nähdä 150-kiloinen balettitanssija. Niin. Joo. Nyt mä venyttelen selkää tällä putkella. Okay. Ja samalla mä lämmittelen tyhjällä tangolla. Nyt mä voin näyttää vähän tekniikkaa että yleensä niin kun tällä tavalla nostaa niin kun normaalissa salitavissa, tavallinen salikäyvä. Niin kun olkapäät auki. Joo. Vähän tukee jalois, mutta ei paljon. Ja sitten niin näin, olkapäät eteenpäin työnnettyä. Ja sitten alas ja ylös. Joo. Että se sattuu jo mulle tällä painolla, 60 kilolla, olkapäihin. Että. Ja kattokaa, kuinka pitkä nostomatka mulla on. Joo. Jos, ei nyt tää mikään täydellinen ole, mutta maksimi oteleveys 81 senttiä. Antoo. Niin, nostat joo, mä pistän niin kuin lapaluut yhteen ja sillä tavalla olkapäät on niin kuin kiinni penkkiin ja se nostaa rintalihaksilla ja käsillä, ei olkapäillä, kun sen sä teet tällä tavalla. Niin, jota on ihan kiinni tuolta. Kato, mä olen kyllä lyhyen nostomatka ja varsinkin niin kuin olkapäät ei liiku. Niin, olkapäät on kiinni koko ajan. Joo. Niin, tulee rintalihaksilla. Kyllä.